Rakkaat kuuntelijat, samoin kuin se kaukainen ystävä Kuala Lumpurissa. Raskasta matkan tekoa halki sademetsien ja läpi lähes asumattomien Amazonasin erämaa-alueiden helpottaa huomattavasti Zubango Salamasin postilentokentältä pummattu kyyti, tumman ja komean, mutta kengät jalassa ja lentäjän lippalatsa päässä vain 157-senttisen Ricardo Peraltan kipparoimalla kaksimoottorisella Las Avias El Condorillo reitti koneella Palomasista Cruzeiroon Brasilian puolelle. Sama matka maanteitse tai tiheän viidakon kuuman kosteissa höyryissä kestäisi hyvinkin 7-8 vuorokautta edellyttäen, että kaikki sujuu hyvin. Joten mä toivotan omasta puolestani Jöstalle ja kumppaneille roppakaupalla onnea sinne viidakon kätköihin. Sillä mielenkiintoiselta sellainen oikein kunnon viidakkosafari Amazonasin sademetsissä tietysti kuulosti. Vai mitäs mieltä Olli on? Vieläkö sitä sun selkää kolottaa? Ai, mulla vai? No se nyt on siirtynyt alemmas, niin selkäsärky tai helvetin monen jomotus. Toisko se toissainen rytinä ja rynkytys luiskauttanut välilevyt jotenkin niinku sijoiltaan, kun aamulla ei meinannut saada edes housuja jalkaan. Niin me tosiaankin tämän isännöitsijä Granströmin kanssa niin matkustetaan tällä hetkellä aika ylellisesti postisäkkien päällä lojuen. Ja ettei nyt syntyisi mitään väärinkäsityksiä siitä toissaöisestä rytinästä ja rynkytyksestä, niin kyseessä ei ollut mikään herkkä hetki tai edes esileikki, vaan raskaan maastoauton hinaaminen maantieojasta ihmisvoimin takaisin tielle. Siis vaikka et sä edes onnistunut likaamaan itseäsi läheskään yhtä pahasti kuin Jöstä ja Senja ja Mikaderin Seppo, kun Jamiehän oli ylkäpäältä kurassa ja vaatteet öljyisinä, kun jatkettiin matkaa. Mulla on, kato, käsivarsis ja sormenpäs niin paljon puristusvoimaa, että mun ei tarvitse kuin pikkasen pullistaa hauesta hauperiin tai tätä habain. Että mä sain kunnon otteen siitä kotterosta. Ai jaa! Ja siis musta kun näytti, että auto oli hetken aikaa Jöstan selässä. Älä! Ja kaikki muut sitten niiden hinausköysien kanssa, että siinä se sun selkäkin sit viottuu, kun sä kompastuit siihen köyteen ja kierähdit ketterästi kasvoilles pää edellä sinne pusikkoon. Ja se painava pullokassi kädessä, siis aika uhkarohkea ja rajun näköinen suoritus. Vähän niin kuin saisit oli tanssinut jotain rumpaa tai lampanaa. And he says it could be dangerous, että se voi olla myös vaarallinen. Mikä helvetti se sit on, joku eläin vai? Shahua matin buu akea keechi vaju pinjeru. Pinjeru vage, uraru, vageere uraru. Se on kuulema uraru ja luultavasti vielä aika isokokoinen uraru, eli jonkinlainen eläin. Eli me liikumme tällä hetkellä hyvin, hyvin varovasti jossain Tibauanun ja Kuranjojoen välisessä peitteisessä ja hyvin tiheässä maastossa, eli eteneminen on paitsi työlästä myös melko vaarallista ja lisäjännitystä. Tähän touhuun tuo nyt myös jossain tuolla viidakon keskellä ääntelevä eriskummallinen oraarueläin. Mikä se sitten lieneekään. Vanha Gasoma-intiani Bubu yrittää nyt ilmaa nuuskimalla paikantaa ihmiselle vaarallisen oraarun tarkan sijainnin. Voidaksemme sitten ohittaa Amazonasin todellisen valtiaan turvallisen välimatkan päästä. Hän arvelee, että kyseessä on aikuinen uros, jolla on uku kiima-aika, ja se on luultavasti saanut naaraan hajun sieraimiinsa ja käyttäytyy nyt reviirillään uhkaavasti muita kohtaan. Tämän hyvin vanhan ja vivahteikkaan Gasoma-kielen suomentamisesta vastaa täällä Amazonasin alueella jo useita vuosia asunut tutkija ja sademetsäprojektin vetäjä, simultaanitulkki Helja Hytönen-Kaminski. Bubu haluaisi iloisesti sambaamalla karkottaa uraarun mielestä kaikki pahat ajatukset. Eli täällä pimeässä viidakossakin tanssi voi tuoda valoa ja uutta elämän uskoa tänne takamaille. Eli hän haluaa tanssia meille? Kyllä. Ja ehkä mä samalla suomennan tai ainakin yritän kääntää, mitä hän loitsuissaan lausuu vielä Gasoma-kieltäkin vanhemmalla niin sanotulla kurkunpää murinalla. Ja samalla viestii myös vartalollaan eri liikesarjojen ja kumarrusten sekä niijausten avulla kunnioitustaan edes menneille esi-isilleen.
Bubun mielestä monet asiat olivat ennen paremmin. Kun istuttiin kaikessa rauhassa kurarepun varjossa ja siemaltiin apolaptusnektaria. Gasumma soturille nainen Vivuka on monimutkainen, mysteerinen taikalaatikko, tai kuin sadetta pidättelevä savenharmaa pilvi joenuoman yläpuolella. Ennen kalkkikasvoisten kalpeanaamujen eli valkoisen miehen tuloa tänne, täällä asui yli 100 kvatsin verran noin 60 miljoonaa intiaania, joita nyt on jäljellä enää vajaa tutsma, noin 200 000. Kolmesta sadasta 70 heimosta Ivanusta on kokonaan kadonnut kuin tuli kipinöinä tuuleen 70. Vielä muutama vuosikymmen sitten tutkijat merkaadot saattoivat tuoda tullessaan tynnyreittäin tulilientä, mikä vaikutti mielentilaan ja sai soturin tanssimaan tarvittaessa vaikka aamuun asti. Vanhempien maatessa matalissa majoissa kylien uteliaat ja iloiset lapset juoksivat rantaan laivan saapuessa ja tuodessa lisää tulilientä. Silmät innosta kiiluen ja ehkä myös tuli liemestä. Ennen vanhaan kerrottiin tarinoita, joita keksittiin vaikka omasta päästä. Useimmiten vielä paikallisen oluen, servejan voimin vaikka viikon verran. Mutta nyt olen jo vanha ja raihnainen ja hauraat luuni halajavat lepoa ja rauhaa ja edes lasillista tulilientä. Sen kurkunpää kurlaamisen jälkeen, niin jopa tää rytmikäs rumba ja leikkisä losaadotanssi niin viehättää kyllä ihan eri tavalla. Ja meiltähän on vielä kokonaan kokematta se samba-karnevaalien kaoottinen hurmos. Eli kun sadat ja tuhannet, tai jopa sadat tuhannet tanssijat vatkaavat vartaloitaan villisti musiikin mukana.
Tosin tällä reissulla me ei Rio de Janeiron Samba-karnevaaleihin voida osallistua, koska ne on vasta ensi vuoden puolella. Mutta kuten tämä mun hyvä ystäväni ja isännöitsijä tuttavani Olli Uolevi tuossa aikaisemmin suureen ääneen mainosti, me saadaan järjestää ihan omat karnevaalit täällä Cruzeirossa. Ja sen lisäksi paikalliset sampakoulut on luvannut auttaa meitä järjestelyissä tässä Christmas in Cruzeiro, eli joulu Cruzeirossa tapahtumassa, johon odotetaan yli 1 000 000 osallistujaa. Että tällaista tämä touhu tai tällaiset talkoot on täällä Brasiliassa. Katoppa Ksemi, kun on kivan näköistä, kun pilvet roikkuu alempana kuin tää tie. Joo, eli täällä on nyt itse Korpelan senkka, eli Senia Riitta äänessä. Joo, ja tällä hetkellä tää vuoristotie kulkee 3 kilometrin korkeudessa perkele pilvien yläpuolella. Joo, mutta me istutaan tyynesti tän jösään kyydissä koko porukka. Aksepolla rupesi äsken nenää vuotamaan verta, kun täällä on ilma niin ohkasta. Tää on hittavien eka kerta, kun aikaisella jalla rupes klyyväri fanskaa. Viimeksi valu bludaan nestosta, kun mä olin 13. Kun samana vuonna faija hois mulle hutsun niinku synttärilahjaksi. Se oli niinku eka kerta, kun mä olin niinku naisen kanssa. Ja mä ollut toivonut kuin fillari, sellaisen vaihdepyörän. Tämä nauhoitettu osuus tulee nyt tällä kertaa ihan Chilen ja Argentiinan rajalta, tai läheltä rajaa. Ja mä oon aina halunnut liftata autio maassa, eli täällä Pampaksella, missä leppeä lämmin, mutta rivakka myrskytuuli tuivertaa ja tunkee hiekkaa silmiin, suuhun ja sieraimiin. Mä en tiedä, mitä noi tollaset pallomaiset irrallaan pyörivät pensaat on nimeltään, mut ne näyttää tosi hienolta, kun ne pyörii pitkin maata. Olli taisi sen verran pahasti nääntyä noiden kantamusten alla, että se nukahti omien reppujensa päälle. Tai silloin nyt oikein tollanen aito perulainen poncheio, eli paikallinen rinkka, mikä kierrotaan nahkanaruilla ja remmeillä kaulan ympärille. Ei kuitenkaan noin kireelle, ettei veri pääse kiertämään, kun sulla on huuletkin ihan siniset ja kasvalta sä oot lähinnä sinipunainen, eli violetti. Vai johtuuko toi väri siitä ontuvan laaman majatalossa La Posadassa nautitusta tabasco-punssista? Siis näet sä, Olli, tuolla näkyy nyt jo Argentiina tai sen rajakaupunki Riveron kirkkaat ja kutsuvat valot. Et enää ei ole kovin pitkä matka rajalle. Et voidaan toivottaa Buenos Dias, Argentiina. Vai onko sulla huono olo? Vähän niin kuin se meidän Martti tai Mara, kun silläkin on niitä muistoja ihanista illoista, mistä se ei muista mitään. Perkeleen rötkuja ryötästelyjä. Ai mä vaihdan. No varmaan sinäkin. Vai mä nyt Marasta puhuinkin. Mutta mikä se oli se yksi kilkati ja karvapiisa, mikä sä käpälöit siellä San Lorenzon satamassa? Se 155-senttinen entinen naiskoripalloilija ja nykyinen näpistelijä ja taskuvaras. Matilda. Niin se. Entinen Miss Venezuela. Kun mä vaan niinku fleittasin, että se olisi pituuden puolesta voinut olla vaikka joku entinen ammattikoripalloilija. Kun jumalauta sen arkkunappulas ja karvojen keskellä oli saman kokoinen kuin mun klunssi. Kun eiks urheilijafriidulla yleensäkin ole aika väljät vehkeet. Ja se Reisijärven ranta oikein karvanen turjake. Et terkkuja vaan sinne Venezuelaan. Et se olisi kiva, kun soittasit vaikka joskus, kun se numerokin löytyy sieltä mun lompakosta. Samoin kuin ajokortti, valmentajallisessa ja mun vaimon kuva. Ai sentään, no valtoitte tulla takas tänne sivistyksen pariin sieltä viidakosta. Totta helvetissä. Eli me ei ole taidettu vielä tavatakaan. Mä olen matkaemäntä ja mannekiini Tarja Tuulikki Loponen, niitä lievällä likkoja. Ja sä oot sit varmaankin se Rosalinda vai... Siis anteeksi, nyt mä en ymmärtänyt. Tässä on Tarja nyt tää tutkija ja sademetsäprojektin suunnittelija. Simultaani tulkki Helja Hytönen Kaminski Sao Paulon yliopiston kielitieteen laitokselta. Ja tän Tarja Loposen sä varmasti tunnistit tästä kuvasta, minkä ne sissit käyvät kiinnittämässä Costa Nuevon linja-autoaseman ilmoitustaululle. Eli kuten näkyy sinusta, samoin kuin Kulliollista, on nyt luvattu oikein palkkio joko elävänä tai kuolleena. Eli sissijärjestöllä Noche Maravillosa taitaa tosissaan jahdata teitä pettureina tai niin sanottuna takin kääntäjinä. Niin, tai mä nyt
Tuo oli lähinnä vaan niinku Carlos Moreiran, El Muerton ja muutama muu sissi ylipäällikön, kuten Alvaro Islas de Olivera ja Jefferson Pesantesin petikaveri tai leikkitoveri. Et niin. Siis mihinkään laittomuuksiin tai ainakaan suoraan sissitoimintaan, niin mä en ole koskaan osallistunut. Toisin kuin esimerkiksi Olli tai tämä isännöitsijä El Graniero. El Graniero. Joo. Se on helvetin komea nimi. Siis se laitto unihiekkaa kaupunginjohtaja Rodriguezin Rolls Roycein bensataan. Tämä retkun perse saatana. Ja siis vielä kustan lorotit sinne makean veden juhamasäiliöön ennen puutarhakutsujen ja sambabileiden alkamista. Älä riepu. Joo, mutta en kuitenkaan tanssinut alasti ilman rihman kiertämään suorassa televisiolähetyksessä, missä kerättiin rahaa ja vaatteita sissijärjestön jäsenille. Et mitähän ne gerillat tekee niillä sun nimettömillä? Karja pikkuhousu. Niin, tai B-kupin korsettiliina. Sellaiset Sundqvistin näköiset risunpartaset rosvot. Mä sä laitoit siihen jäsenhakemukseen harrastukseksi ratsastelu. Eli täällä päin maailmaa se tarkoittaa suunnilleen samaa kuin naiti tai nussiskelu. Ei jumalauta. Mitä sitten? Ei, mitä sitten? Sarja kysyy. Sambaaminen yhtään vähemmän erottinen harrastus on. Kun sitä voi tehdä vaikka miesporukassa, että sen takia sut siirrettiin siihen esikuntakompanjan viihdytysjoukkueeseen. Hoje en día, mis idades, os médicos formam grupos ou trabalham em hospitais e clínicas em caixas previdência. Aivan erityisesti Romualdo Bossanova Ferreira huolestuttaa se, että sademetsät säilyisivät myös tuleville sukupolville. Está em vias de desaparecer e os doentes, esses, já não podem escolher o seu médico. Tratados como máquinas biológicas por máquinas pensantes, são estatísticas no serviço de saúde do Estado. Tosin vielä huolestuneempi kotimaassaan Brasiliassa suuresti arvostettu trumpetisti Romualdo on karnevaaliasustaan, missä piti olla pitkien riikin kukonsulkakoristeiden lisäksi yli 40 000 kimaltelevaa kullanväristä paljettia. Ja nyt koko puku on hänen mielestään täysin piloilla. Eli tilanne on suorastaan raivostuttava ja hänen tekee mieli huutaa tai kiroilla espanjan kielellä, jota hän puhuu yleensäkin vain suutuspäissään. Tänne Cruzeiron satamassa sijaitsevaan Suomi-Brasilia-yhdistyksen postikonttoriin olemme saaneet jo oikein palautetta korttien ja kirjeiden muodossa. Nimimerkki Näärän näppy samoin kuin Pilikullinen Kilin kulli kirjoittavat olevansa hyvin hyvin huolestuneita koeläinpuiston perusjengin puolesta. Lähinnä heitä huolestuttaa väkivaltaisena sissi- ja terroristijärjestönä tunnetun La Noche Maravillosa uhkailut ja uhittelut. Vaikkei täällä ihmisten ilmoilla etenkään Brasilian puolella leppeän neurossa kevätsäässä tällaiset tappouhkaukset tai muut mielettömyydet ainakaan ensimmäiseksi tulee edes mieleen. Sellaisille seikkailijoille ja maailman matkaajille, jotka kenties jo aivan lähiaikoina ovat mahdollisesti matkustamassa esimerkiksi Brasiliaan, voin asiantuntijana suositella ehdottomasti tätä kerrassaan hurmaavaa ja huikean kaunista La Finlandia-kylpylää täällä vielä toistaiseksi lähes koskemattomasta luonnosta kuuluisan Cruzeiron merenrantakaupungin laitamilla. Jo pelkästään tyhjistä tynnyreistä rakennettu sauna saa ainakin jokaisen suomalaisturistin haukkomaan henkeään löylykiukaan leppeän sihinen seassa sen pahimman koti-ikävän samalla laantuessa saunan lauteilla loikoillessa. Tai kun suklaan ruskea saunapoika Eriberto ryhtyy kiihkein käsin määrätietoisin liikkein hieromaan niskajännitystä aina vain alempaa ja alempaa. Niin mitä muuta voi matkaemäntä tai mannekiini enää enempää elämältään toivoa, kun kielet kohtaavat ja kiuas on kuumaakin kuumempi? Eli sä löysit sen saunan tai suomalaiskylpylän La Finlandian, eli tuli pesastua ne pahimmat hiet huitsun Nevadaan, eikö niin? No joo, ja siis voi kyllä suositella muillekin, tai sanotaan, että ainakin Senjalle, niin se tekisi todella hyvää se saunahieronta tai koko helahoito. Hyvä, hyvä. Et ehkä se miesväälle niin voi olla vähän liikaa, se
samettipakarainen saunapoika eri Berttu. Tai Berttu, niin kuin mä häntä keksin nimittää. No niin, mutta katoppas Tarja, keneen me täällä rahtisatamassa aivan yllättäen törmättiin. Oottehan te merikapteeni Monika Aaltosen kanssa tavannut jo aikaisemminkin, vai kuinka? No ollaan monta kertaa. No niin. Niin kun mä tälle Takku Joosefille tuossa jo totesin, että hiiä hoja, hoja, hoja. No älä lyö. Niin kun me merikarut toisillemme tuo sumun keskellä huhuillaan ja huudetaan. Kyllä. Joo, kun samaan rantaravintolaan satutaan jonkun tutun kipparin kanssa. No niin. Joo, kun mullakin on nyt lastina lampaan raatoja ja luokuolleita pingviinejä. Ja kun niitä on tuo tulimaan suunnan suorastaan suurina kasoina, kun ilmakehän otsonikerros on yhtä ohkainen kuin tää mun läpinäkyvä kesäpaita. No se on toi todella läpinäkyvä. Teillä on ne pusakka, mikä joo ei jätä mitään niin kuin arvoilujen varaa. No ei. Ja mä kuulin siellä Kostadien Karsiassa, että nyt siellä taivaalla perkele kunnon reikä siinä otsonissa. Että se noita elukoita tietysti rassaa, kun rupeaa ihan kärventymään käkkyräksi. Samoin kuin karvotus. Sen takia mullakin on nämä mun mursun viitset jumalauta pystyssä, kun kaksi kulliin enää on. Kyllä, kyllä. Mä olisin merikapteeni Aaltoselta oikeastaan tiedustellut sellaista asiaa, että olisikohan mulla ja Yleisradion ulkolähetysryhmällä minkäänlaista mahdollisuutta saada kyytiä tai kuljetusapua tälle meidän kannettavalle kalustolle, kun me jatkettaisiin vielä tätä meidän Etelä-Amerikan ekskursiota Antarktiksen eli Etelänavan mantereen puolelle ja meille jo mitään kyytiä vielä sovittuna. Et siinä mielessä olisi todella hienoa purjehtia Palmeirasin ja Coco da Solin salmen ylitse sinivalkoisin purjein, vai mikä ton aluksen nimi nyt olikaan? Mika. Mika. Mika, kun se on niinku lyhennä mun etunimestä Monika. Mika. Että tää on nyt Mika kakkonen, kun Mika ykkönen katos neitsyt matkallaan Suomenlinnasta Tervasaaret telakalle. Ja mukana oppas lastin lisäksi mut talvitokkatakkia ne hylkeen nahkaset Höykki ja Kaija Haalar, parit kesäsortit ja se pappavainaan legendaarinen lokkikirja, eli niin sanottu Edwin Aaltosen punakantinen pokkari. Ja kun siitä kirjasta tehty oikein laulukin, tää ojemmi kanto niin kuin espanjaksi. Ganha bem o Dr. Ferreira, não ganha mal. Vive confortavelmente com a sua família. Alguns clientes do campo mandam-lhe regularmente produtos agrícolas, vinho, azeite, batatas, galinhas, legumes. Kiili pelkkä suu seksi on 5000 cruzeiroa ja kunnon pano niin, että mies on alla ja hän hykkyttelee päällä, maksaa 7500 cruzeiroa. Entäs saadaanko me alennusta, jos Ollin kanssa kuksastaa vuorotellaan? Tai niinku peräkkäin, niin tuleeko siitä mitään alennusta erikseen? Tai kysy, että mitä maksaa pelkkä vanuttaminen. Että jos hän vähän vaikka matkaisi mun vempulaa, kun mä oon sen verran nyt kärsinyt matkaväsymyksestä, että millään ei viittis hypätä satulaa tai kannatella käsillä ton kokoista ahteria. Onko sillä mitään edullista erikoishoitoa tai jotain tuollaista niinku käsipelihommaa tai jyrkkiin naimista, kun paineet on tietysti kovat, vaikka vartalo onkin väsynyt. Joo, mutta helvettiä, että tollaisia törkeyksiä rupeatte lataamaan livenä suorassa lähetyksessä, kun mä ymmärsin, että te käytte tiedustelemassa vähän niiden upeiden karnevaaliasusteiden ja sambapukujen hintoja, vai onko se tää pelkkä sulka, niin kuin isännöitsi ikioma esiintymisasu? Missähän sulla on niin kuin kiinnittää töyhtö siellä pakaroiden välissä? Kyllä, ja vielä ihan ilman liimaa. Oho. Ja muita kiinnitysaineita. Molemmat kädet vapaana, kun Jemi tökkäs töyhdön tarpeeksi syvällä. Niin tökkäsi ja me takapäin. No nyt lopetat kuitenkin sen tökkimisen ja pökkimisen ja Ollin pakaroita vasten hinkkaamisen, kun me ollaan edelleenkin suorassa lähetyksessä. Ja täällä juhlavalaistun Cruzeiron rantakaupungin kaduilla on alkamassa piakkoin suuri samba-karnevaali yksinomaan Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman tekijöitä tai toimittajia sekä tietysti kaikkia kuuntelijoita varten. Eli kuten kaupunginjohtaja ja pormestari Via Major Colonel Luis Carlos Gilberto aikaisemmin päivällä jo totesi, no este i bau solo ne bau, samba samba di Ferreira, eli ei leipää vaan sirkushuveja tai ainakin kunnon samba-ryminä. Skrivailen tätä läpyskää, eli niin sanottua lentolehtistä tai matkapäiväkirjaa täällä yläilmoissa.
Mahdollisen ohjusiskun tai granaattikeskityksen johdosta päätimme yksissä tuumin suorittaa tämän seuraavan joukkojen siirron ilmateitse pien lentokoneella. Ja jossain tuolla alhaalla vielä vihreänä siittävä sademetsä omituisin asukkein ei sai tällaisen tavallisen isännöitsijäkin suorastaan runolliseksi. Eli kiire taas kun päälle pakkaa, mustat kädet yhteen hakkaa, musiikki ei koskaan lakkaa. Kun katson autiota hiekkarantaa, joen pinnalla kelluvaa lantaa, kun terässiivet yhä ylemmäs mua kantaa ja turvallisuuden tunteen antaa repun sivutaskun sijoittamani pullo algerialaista punaviiniä. Siellä näkyy vasemmalla puolella taas joku inkkarikylä ja hakarat kirkuu katolla kuin viimeistä päivää ja hakkaa käsiä yhtä kuin heikko väisen hotten toden. Onks ne aikuisia inkkareita, isoja miehiä? Ja Olli lopettaa sen läträämisen välittömästi, tai kuten tämä Oliveira äsken uhkas, hän laskeutuu muuten kuule lähimmälle lentokentälle tai mangrove- ja merbau-metsääraiva tulee aukiolle ja jättää meidät oman onnemme nojaan, koska näin pienen lentoyhtiön näin pienessä lentokoneessa ei yksinkertaisesti voida turvallisuussyistä järjestää minkäänlaista tarjoulua, joten myös omien eväiden nauttiminen on yhtä ehdottomasti kielletty kuin tupakointi, koska tämän koneen verhoilu ja penkin päälliset ovat hyvin herkästi lähes räjähdyksenomaisesti syttyvää keinokuitu materiaali, minkä hinta-laatusuhde on kuitenkin kohdallaan, koska koneelle ei tarvinnut suorittaa minkäänlaista lentotarkastusta, kun luvan myönsi Oliveiran veli Leonardo, johon Tarja tai sitten Helja ilmeisesti tutustui niissä karnevaaleissa. Vai kummalla teistä on nyt alapää ajeltu posliiniksi? Jaa, noin. Siis luultavasti kummallakin. Vai no niin, tietysti. Siis kun molemmat oltiin niissä brasilialaisen uuden aallon elokuvan kuvauksissa koko viime yö aamuun asti. Vai niin. Amuen tuoraan. Talaaren asiu sapatu. Tällä Bumbolan virran alajuoksulla ei aiemmin ole tehty yhtään varmaa havaintoa oraru-eläimistä. Tosin jälkiä ja jätöksiä, eli kunnon kakkakasoja tai oikeammin lähes puolen metrin pituisia, ranteenpaksuisia pökäleitä, Bubu on itsekin nähnyt joskus kelluman vedessä. Kyläläisethän käyttivät joen makeaa vettä paitsi juomiseen, myös peseytymiseen. Ja nykyisin pahasti saastuneen joen uoma toimii likaviemärinä ja turistien uimarantana. Ja arvoisat matkustajat, vielä kun on aikaa ennen laskeutumistala Barran sotilastukikohtaan, mä käytän tilaisuutta hyväkseni ja kerron teille vielä muutaman kiinnostavan faktan täältä Amazonin ja Bahian alueelta. Ikkunoista näkyvä lähes silmän kantamattomiin yltävä sademetsäalue kattaa itse asiassa 42% Brasilian maapinta-alasta ja on noin kolmannes koko maailman jäljellä olevasta metsäalueesta. Eläinlajeja näissä osin vielä koskemattomissa viidakoissa arvioidaan olevan 15 000 ehkä enemmänkin. Kalalajeja alueen vesistöistä löytyy noin 3000 ja lintulajejakin 1700. Kapeimmillaan tällä hetkellä allamme kiemurteleva Amazon-virta on noin 2 kilometriä ja leveimmillään 45 kilometriä. Syvimmillään joki on noin 180 metriä. Eläinlajeista kannattaa vielä erikseen mainita vaarallinen jaguari sekä tapiri, joka voi painaa jopa 200 kiloa. Mitäs jos se painaa nykyisin? Saman verran kuin tapiri vai? Mitä helvetistä? Kaikkein suurin ja painavin sekä samalla myös eriskummallisin alueen otuksista on kuitenkin oraa, jonka väitetään voivan kasvaa yli 4 metrin pituiseksi. Painoa orarulla voi olla jopa 1000 kiloa, joten ne harvat, jotka ovat eläimen luonnossa onnistuneet näkemään, ovat kuvailleet takajaloilleen seisomaan noussutta eläintä todella valtavaksi ja pelottavan näköiseksi otukseksi, mikä raatelu- ja torahampaat voivat olla yli 30 senttisiä. Mikä höijäri vai? Siis ei vaan ne hampaat. Hei Koutu. Päätin nyt sit vihdoin ja viimein ilmoitella itsestäni edes olin paikan. Eli tällä hetkellä lentän liihotellaan jossain Brasilian sademetsän yläpuolella. Usko pois. Ja näkymät ovat tietysti sen mukaiset. Mä en niistä vaatekaapista löytyneistä ventovierestä miesten pakkassaapikkaista vitsi tässä yhteydessä enää ruveta marvattamaan.
Toteanpa vaan, etteivät ne kuitenkaan Kososen Kilun kengät olleet. Mä nimittäin kysyin Kilulta ja Kilu katteli mua suoraan silmiin ja ilmeenkään värähtämättä sanoi reippala huoltopäällikön pojan äänellä, että Seppo, ei ne mun kenkäni olleet. Ja mä kyllä uskon häntä. Mä ajattelin nyt ainakin edes lapsille tuoda jotain tuliaisia täältä toiselta puolelta maapalloa, kun kerran tänne saakka on tullut eksyttyä. Vaikkei mä sen enempää kuin muutkaan ole edes eksyksissä, vaan koko ajan tarkasti kartalla. Samoin kuin tutka tai satelliittikuvassa näkyvänä kirkkaana pisteenä. Siis tää lentokone en suinkaan minä. Kerropa Karita myös naapureille terveisiä, jos rapussa satut sellaisiin törmäämään. Mä olen kyllä heillekin ajatellut täältä kirjoittaa tai lähettää edes kortin. Siis mä tarkoitan tietysti nevalaisia, mahlamäkiä sekä sitä alakertaan hiljattain muuttanutta peruskoulun ekaluokan opettaja Annikaa, kenen luona mä ne isänpäivä aamukahvit hörppäsin niin nopeasti, etten tullut edes tytön sukunimeä lähtiessä tsekanneeksi. Joten jos ystävällisesti toimittaisit hyvän vaimon tavoin perille tämän ohisen kirjeen, niin mä olisin enemmän kuin tyytyväinen. Terveisin, Seppo. Ei mitään järkeä. No mä ajattelin, että jos jokainen jollain tavoin tekisi jonkinlaista yhteenvetoa tai tilinpäätöstä tästä todella mahtavasta matkasta tai seikkailusta, eli mikä esimerkiksi isännöitsijän tai talonmiehen rouva Senja Korpelaan teki suurimman vaikutuksen, tai mitä teille on tästä reissusta päällimmäisenä jäänyt mieleen? Ai päällimmäisenä niinku? Niin. Kyllä se sit taitaa se yks Ricky Ricardo olla, kun se oli kato päällimmäisenä ja alimmaisena, kun se pukkas mua pympsää. Tai ei se sisällä ollut. No, ei mä tiedä. Jos sattuu vaikka se meidän Maratta tässä himpessä kuuntelee. Totta kai kuuntelee. No, kun Martti tietysti vaimonsa tullut ja vielä monta kertaa, niin kyllä takuulla kuuntelee, että missä se lumppu luuhaa. Et sielläkö se pää kolmantena jalkana hatsattaa pitkin Brasiliaan? Mä nimittäin jatkan Monika Aaltosen troolarilla vielä tonne Etelämantereen puolelle, mutta te voitte sitten Kostanu Eevosta heti ensimmäisellä Finnaarin lennolla lähteä vaikka kohti kotimaata, eli suunnata sinne Suomeen. Siellähän se joulu alkaa olla jo todella lähellä, mutta jos nyt vielä näitä matkamuistoja vähän käydään läpi, niin mikäs Olliin teki vaikutuksen, jos nyt jätetään ne lukemattomat long drink juomat ynnä muut alkoholia ja spriipitoiset virvokkeet ja viinit pois laskusta. Eli mitä sä Olli muistat esimerkiksi Meksikosta? Joo, ei mitään. Siis ja mä kun toivoisin, että te kaikki kolme kavaleeroa, eli Jöstä, isännöitsijä Kulli Olli ja Mikaderin Seppo, niin laittasitte edes kerran päähän ne isot valkoiset sombreerat. Se on minä jo pelästy, mitä sä niinku ehdotat meille? Et saatas edes valokuva muistoksi tästä matkasta. Ja kyllä kai tommosen nyt vois päähän. Siis vielä hienompaa olis, kun te ylvästi kävelisitte kotona vaikka jouluostoksille ne sombreerat päässä, niin no, ihmiset on kyllä ihmeissään. Siis kun onhan sentään halka sieltä aika leveätä mallia vai mitä? Kyllä. Mitä nää nyt olis? Ei paljon puutu parista metristä, et ehkä jotain 170-180 senttiä vähintään. Ja kivasti vielä tälleen niinku svaijaa tai böijaa, eli taipuu nää lierit niinku kävellessä. Kyllä, muuhun tietysti aika moni asia teki syvän vaikutuksen ja luultavasti vielä vaikuttavampia asioita on tuolla edessäpäin, kun päästään sinne Antarktikselle. Ehkä tällä hetkellä jostain syystä mieleenpainuneimpana yksittäisenä tapahtumana nousee muistoista esiin parin kolmen päivän takainen hetki hotellihuoneessa, kun te muut olitte ostoksilla tai kuka missäkin mesomassa. Ja siinä kun mä ikkunasta katselin alas kadulle ihmisvilineen ja yllättäen alkanut sadekuuro kasteli kadut ja ihmiset ja radiosta kantautui korviin eli se Reginan kaihoisa laulu. Eli kuvitelkaa itsenne Sao Paulo Tower Hotellin 16 kerrokseen lämpimän kesäsateen viilentävien pisaroiden ropistessa ikkunaan ja huuhtoessa eilispäivän vastoinkäymiset pois mielestä kuin pölyn parvekkeen kaiteelta. Eli se on sellainen niin sanottu ohikiitävä onnellinen hetki tai kiitävän hetken hurma. Olit sä yksin vai? Kyllä. Ja nyt koitat osua niiden kiilakärkisten kivien välistä, että et ripo koko troolariin. Kun nää on sepi arvokkaat vehkeitä. Tääkin maksaa perkele 1,5 miljoonaa puntaa, kun tää on Englannista ostettu sieltä Southamptonin silakka- ja sillimarkkinaa. Mistäs tätä nyt voi kääntää, kun katos, tää ratti tai
ruori jäi käteen. Mutta tarvitsee sit kaasulla vaan koittaa ohjata tää alus tosta kapeesta rakosesta niinku väljemmille vesille. Että ei se paljon tarvitse perhana muuta kuin pari senttiä sivuun, niin se on kylki kokonaan auki, kun tollanen terävä kivenrauna tai kieläkin leikkaa jumalisten koko kiulu kahtiin. Ja vielä niinku pituussonnassa. No minkä tähden sä annat tällaisen kokemattoman kaverin ohjata tätä alusta, josta on ammatti-ihmisellekin vaikea tilanne? No vittu, kun tuo Sepolla on niin siniset silmät, että mä olin ihan läpälläni niin, kun se kysyi luvan. Että saiskohan pikkasen edes koittaa. Koittaa. Kun mä kuvittelin, että sä halus koittaa mua täältä koltualta. Tai ei tää mikään koltua, vaan aito argentiinalainen lehmä esinahkaliivi. Kun tää on vissiin vasikka ja mua niin nauratti, kun se eikö saikku kato kekkas, että se on vasikan nahka niinku lehmän esinahka. Vieläkin naurattaa niin vetosti. Vai niin. Ei, kohtakin kalahtaa. Älä nyt törmää. Hei. Ehkä tässä on siitä pikkasen juhlia ennen kuin upota. Ei muuta kuin bailando. Keskity nyt semisien ohjaamiseen vaan. Onko se ruori vieläkin pois paikoiltaan? Eli tää on nyt hätäkutsu. Kuuleeko Majava? Haloo. Kuuleeko Majava? Haloo. Täällä Mursu. Kuuleeko Majava? Onko se Olli vai? Haloo. Se la noche maravilloso, haloo. Se la noche maravilloso, sissien raketinheitin on nyt asemissa ihan tämän niemen kärjessä ja mun käsittääkseni yksi raskas granaatinheitin on jossain tässä ihan lähettyvillä ampumavalmiina.